Kasvit eivät ole ainoastaan eläinten ja muiden organismien ravintoa, vaan ne tuottavat myös happea. Ilman happea, jota hengitämme. Happi on oikeastaan ylijäämä tuote, jota syntyy kasvien tuottaessa ravintoa itselleen. Prosessin nimi on yhteyttäminen, eli fotosynteesi. Kasvien yhteyttäminen on välttämättömyys elämälle maapallolla. Kuinka yhteyttäminen tapahtuu? Valmistaakseen itselleen ravintoa, kasvi tarvitsee ilman sisältämää hiilidioksidia, vettä, jota se imee juurillaan, sekä valoenergiaa auringosta. Näistä aineista kasvit valmistavat glukoosia. Glukoosi on sokeria, jota kasvit tarvitsevat kasvaakseen ja varastoidakseen energiaa. Yhteyttämisessä syntyy myös happea eräänlaisena ylijäämätuotteena. Happi vapautuu lehden pienten reikien kautta. Niitä kutsutaan ilmaraoiksi ja ne sijaitsevat yleensä lehden alapinnalla, vaikka niitä on vaikea nähdä paljalla silmällä. Ilmarakojen kautta kasvi myös ottaa tarvitsemansa hiilidioksidin ilmasta. Missä itse yhteyttäminen sitten tapahtuu? Yhteyttäminen tapahtuu kasvisolujen tietyssä osassa. Ne ovat nimeltään viherhiukkasia. Viherhiukkasissa muodostuu glukoosia ja happea vedestä, hiilidioksidista ja valoenergiasta. Valoenergian hyödyntämiseen kasvi käyttää lehtivihreä nimistä ainetta. Lehtivihreä vastaanottaa valosäteilyn energian, jota kasvi tarvitsee yhteyttämiseen. Lehtivihreä antaa kasveille niiden värin. Yhteyttämisen järjestys on siis valoenergia plus hiilidioksidi plus vesi, yhtä kuin glukoosi plus happi. Sekä eläimet että sienet tarvitsevat yhteyttämisessä syntyvää glukoosia ja happea eläkseen. Fotosynteesi vähentää myös hiilidioksidin määrää ilmakehässä ja auttaa näin hillitsemään kasvihuoneilmiötä. Yhteyttäminen on äärimmäisen tärkeää elämälle maapallolla.